hänen suoritukseensa. Ja hyvältä näyttää Harjalaisen suorituksen tässä kohtaa. Neljä selville käyttää hyvin jalkoja myöskin. Toinen kahden sankia punnut sinne viimeiselle kohtaan. Meidän tällä vastuulla. Hyvin malasta odottaa ja kippaa punnuksen siitä ja lähtee hakemaan sitä toista punnusta. Hyvä Joni! Neljännellä Rappusella on Joni ja vielä viides pitää selvittää. Viides pitää vielä selvittää, sen jälkeen lähtee vauhdilla hakemaan sitä toista. Jaksaa! Molemmilla. Ja siihen lähtee. Siitä lähtee. Punnusta vielä ensimmäisellä katsotaan. Hyvä! Mies viivamies. Jee! Ensimmäisen punnuksen tuonne ylös asti. Ja sitten uusi vauhti. Ja sitten ja sitä tuu kiinni näyttää mies, että minä otan sinut ja ykkösrappusi tavoittelee. Joni Purmonen. Hyvä! Koko roppaa mukana ja jalkoja työntää tuon punnuksen ensimmäiselle rappuselle. Harjalainen on niin toisen punnukselle tässä kakkosella. Ja kiittää tässä kohtaa. Kolmanteen kansilta lajiin. Purmonen on siellä jo toisella rappusella. Ja haluaa tietysti kilpakumppaninsa kanssa vähintään mennä samaan tasoon ja niinhän myös